Vanha kunnon Raahen kenttä. Raku, mites nurtsi? On prima. Suomessa on oikeesti ihan huikeeta, että miten pääsee potkia, millaisiin mestoihin vielä. Jotenkin niinku ihan älytön mesta tääkin. Perinteinen vetelytreeni. Mikäs se parempi? Vinkki vitonen muuten, jos käyttää tommoista old school pumppua, jos on tää vanha kunnon neula. Tää on pahin enemi, final bossi. Monta kertaa tää oikein on katkennut tonne palloon. Vähän kun ottaa tosta noin. Ihan niinku semmonen päivän menu maistaa. Sitten se sujahtaa sinne vähän mukavammin. Tai kokemukseni mukaan ei katkea ihan niin helposti. Noniin. No niin, alkulämmöt päällä, takahuoneen kautta ja muuta kuin potki. Kyllä jos lähtee tälleen niinku tosissaan veteleen, niin kannattaa ottaa lämmöt päälle, koska se helpottaa huomista ja ylihuomista. Ei mene niin tukkoa, pystyy potkimaan huomenna. Ja muutenkin jos pitää kauhean rankatreeni, niin sen jälkeen koko päivä himas makaa jossain sohvaan. Ei välttämättä kaikista paras. Sellainen pikku liike kovemmankin treenin jälkeen, niin ole hyvä. Kyllä mä haluan nyt molempia yläpuolella yhden semmosen kivan kierteen, sen jälkeen lähdetään hakemaan kupla. Siellä huutelee jengi. Siellä välissä näkyy. Se on hyvä. Täällä on mukava chilli meininki. Jengi tsemppaa. Sitähän me kaikki tarvitaan. Näin se on. Kiitos. Vähän ois saanut ylemmäs mennä. Se on ollut siinä. Ei ollut. Ton verran. 26 astetta. Kyllä muuta kelpaa. Ja niin upea kenttä kuin tää onkin, niin täällä menee kyllä treeni hommiksi tonne maaliin potkiin. Niin, tai maaliin päin yrittää. Hakuhommia aika paljon, mutta hei. Liikuntaa. Se on aina hyväksi. No ei nyt kun mä tuon katoin, niin ei todellakaan mene tolla. Ei oo yläpesää nähnytkään. Sama kuin vertais Helsinki ja Seinäjokea. Onko se lähekkäin? Ei oo. Tää tämmöset vedot, jos tuo tukiala pitää maasta ja heilauttaa tolleen isosti, tommonen vähän sijoitusmainen kierre, niin se vaatis tosi semmosen äkäsen ja voimakkaan se vähän niin koko kehon vipuvarren hyödyntämisen. Nyt on vähän liian löysää ton tekeminen. Tuossa lopussa nyt kun ääneen sanoo näitä asioita, niin tietoisesti otin sen vikan askeleen, jolla mä länttään sen tukialan siihen pallon viereen. Mä otin sen vähän pidempänä tarkoituksenmukaisesti. Ja mä ajattelin, että sillä saa just sitä vipuvartta ikään kuin otettua sen. Näin siinä nyt sitten kävi. Noniin, moro jätket. Ei vitsi, voiko ihan oikeesti olla mahdollista? Voiko olla? Täällä on siis ajaksi pelaajia. Mitä ihmettä? Tämähän eikö tää itse aika harvinainen paita kaikille? Osti Espanjasta kadun. Oliko se Olli for you? Teillä oli vähän liikkutunti. Mikä oli ohjelma? Amerikkalaiset pudit. Sen jälkeen vähän pudit. Pelaatteko te jossain jengissä? Me ei pelata mitään, me vaan tuntuu sanoa pojai. Missä jengistä pelaatte? Korvinen yhden tapa. Tapa? Japanit tyyliin. Okei, kova. Se on Vitsasukilla on paras lähteä vetelemään. Pari slaistia tosta noin ja yläpesä. Siinä oli vähän aku. No niin, hei, nyt on kiviuuni ollut kuumana. Potsone on valmiina. Vitsasukat, let's go. Vähän turha paljon tabaskoa oli siinä vedossa. Hyvä suunta. Margaritta tällä kertaa, let's go. Ai, Napoliin lähtee. Paha roastia tulee. No niin, nyt Diavola tällä kertaa. Varma. Veskari tietää mihin kannattaa vetää, kyllä. Nälkä kasvaa syödä pizzat laittaa. Mäkin haluan vetää nopeasti. Vähän nyt täältä kauemmin. Sieltä jengi huutelee. Nyt yläkulma. Yritetään.
nyt Napoliin myös. Oho, on siinä vähän idea. Vähän saisit korkeammalle mennä. Pikkuilla rupee vähän jaloissa tuntuu, jos vaan niinku muistaa. Sopiva armollinen itselleen. Pari semmoista hyvää, ettei nyt tykitä ihan älyttömiä tästä. Se on keikka viikonloppu tiedossa nimittäin. Pallottelun luvassa. Noniin, nyt kaivetaan se nuukkeli sieltä kolosta. Tosta noin, suora linja, sit kun se pamahtaa oikeeseen ylänurkkaan, niin se on siinä. Ei tonne partsille vaan, tohon noin. Ai, on kyllä tahmeet tekemistä tänään jotenkin. Ei voi mitään. Pakko sieltä se yksi onnistuminen saada. Hyvä treenihän tää on, mutta on tahmeet. Yksi juttu tälleen, kun on vähän vanhemmaksi tullut, 27 nyt mittarissa, niin no, totta kai paljonkin asioita oppinut, mutta yksi tämmönen hyvin konkreettinen, joka tänäänkin tästä tuli mieleen, kun suurettaa ihan siis valtava vaikutus, totta kai omilla ajatuksilla, suhtautumisella, on siihen koko päivän fiilikseen ja kaikkeen siihen tekemiseen, niin kuin nytkin täällä upea keli, mahtava kenttä, huikeet jengi. Mitä? Punaisille pitäis tulla, onks mulla liivi? Mut siis niin, täällä jengi moikkailee, huikeet jengi, kaikki tulee heittää kiviä ja potkii kimpas, niin sitä on hyvä meininki. Mutta oma tekeminen tänään ei ihan 5/5, sanotaan ehkä 3/5, 2,5/5. Tahmeet tekemistä vetojen kannalta. Niin herkästi menee hieno päivä vähän pilalle. Ei nyt pilalle, mutta se, jos on liian ankara itselleen. Et siinä on myös paljon hyviä puolia. On kriittinen omaa tekemistään kohtaan ja kuin suoriutuu. Etenkin jos tietää, että voi suoriutua hyvin, niin silloinhan se rasauttaa kaikista eniten. Tää on kaksipiippunen homma, mutta se kanssa sit vie eteenpäin. Jos tietää, että pystyy parempaan, niin puskee ja antaa mennä. On se treenaaminen tai missä tahansa kehittyminen, niin sitä kautta sitä kehitystä myös tulee, mutta välissä on kauhean raskasta myös itselle, jos on liian ankara omaa tekemistään kohtaan. Nää on näitä. Eteenpäin. Tästä ajatusmaailmasta tääkin on aikoinaan syntynyt. Toi. Niitä se vaatii, jos haluaa kehittyä tai mennä eteenpäin asiassa kuin asiassa. Mutta se on huomattavasti mukavampaa, jos siitä myös nauttii siitä tekemisestä. Aivan. Siitä oli yksi tilaus tullut ruotsiin. Ja en oo ihan niin kielimies, että ruotsiksi näihin kirjoittaisin, mutta prosa, semmonen kalma, koskaan kuullut. Kangasniemelle LK on valkoista grippisukkaa. Se onkin helppo duuni, ei tarvi lontooksi kirjoittaa. Hyviä toistoja, Kangasniemelle, let's go! Ja, men vi har bra Toy-Stoy i Trosa. Många fotbollsspelare i Trosa gillar Toy-Stoy gripstrumpor. Ajattelin lähteä tässä nyt suht samalla vauhdilla salilla käymään, nyt kun on vauhti päällä. Treeni vielä siinä. Vähän elektrolyyttiä naamariin, tossa kuitenkin hikoilla. Aika lämmin päivä. Tuli kans mieleen noihin liittyen, mitä tossa treenin lopuksi jauhoin. Se on kyllä jännä juttu, että miten sitä on niin ankara välillä itselleen, koska paljon tulee tehtyä nuorten kanssa duunia ja paljon keskusteltua näistä kaikista treenijutuista ja kaikista siihen liittyvästä. Niin kuin tsemppaava ja tavallaan positiivinen tai kaikki muut kohtaan pystyy aina löytämään ratkaisuja, neuvoja, kannattaisi tehdä tälleen näin tai ei mitään, että nyt uutta vaan putkeen. Tämmöisiä vinkkejä, mutta sitten itteen kohtaan ihan ylivoimaisesti vaativin ja ankarin tavallaan myös. Se on semmoinen juttu, että aina ei välttämättä tarvitse olla ihan niin. Nämä on näitä hyviä muistutuksia, niitä välillä myös hyvä sanoa tälle ääneen. Toivottavasti näistä voi joku kanssa ottaa jotain vinkkiä omaan tekemiseen. Toivon mukaan. Oho, Los Bananas, Buenos noches. Vai tardes, pitäisikö sanoa niin?
oli ihan hyvä tommonen suttikainen setti salilla. Tykkää usein käydä kanssa saunassa salilla, mutta nyt kun on sen verran hikoillut, niin ei viitti käydä enempää. Sitten tulee vähän semmonen huono fiilis, tai huono olo ylipäätään, jos liikaa hikoilee. Menettää nesteellä kehosta. No niin, kunnon murkina vihdoin. Johan tässä nälkä olikin. Viime aikoina on tullut panostettu tosi paljon siihen, että se on kasviksi. Tosi paljon päivittäin. Ei se ainakaan paha. Pikkusalaatti siihen, vähän porkkanaa. Perunaa, sipulia, kanaa, vihanneksia, parsakaalia, sekalaisia kasviksi. Hyvä setti. Palautumisiin. Nähdään varmaan seuraavassa futiskentäpuolella jälleen kerran. Kanun pelipaitaa päällä. Game time.